Joo! Sehän on keskiviikko. Tänään minä käyn vielä jumpalla ja mulla tällä viikolla loppuu tuo salikortti sitten ja kesäkuulla minä en ennen sitä salikorttia sitten uusi, että sitten on jo luistellut mukana ja sitten mennään luisteluhommilla jatketaan siitä ja sitten varmaan heinä viimeistään elokuussa tuossa tulloo saliin mukaan, mutta kyllä se kesällä painottuu sitten enemmän tuohon luisteluun ja saa tulla raattisen ulkoilmassa ja aaringossa piästelemään enemmän ja näin pois päin. No niin. Tällä viikolla loppuu Brunollakin antibioottikuuri. Niin loppuu. Antibioottikuuri loppuu. Brunollakin olla terve poika. Niin. Pallit kuule parantunut. Ei ole rahka ennen. Niin. Pallit on parantunut nyt. Kyllä. On se semmonen kaveri, että mä Brun on. Katsotaanpas ostoksia. Se on reisumiessä tummaa, savukinkkua, chicken filettiä, proteiinia, pari purkkia punaista maitoa, arkijogurttia, te on riseillä riisiä, Himalaja basmati riisiä. Tähän pitu riisi, no siinä on nyt joka tappoisa riisiä. Semmosia ostoksia, vai mitä Bruno? Joo, eli mulle tullaa tämmönen laite, vesiresiina. Nyt tullaa... Tästähän tullaa kesässä nyt uusi harrastus. Tämmöisellä kuule vedettä sitten vein. Tässä lukko, että täällä pystyttiin 30 piässä. Kaatokke, tämmönen. Tämmönen laite. Vittu. Tuommoisella sitä kuule vedellään sitten, kuule tullaan pitkin järviä. Tuo mennään ihan urheilusta, kun niin kauan kun liike jatkuu, niin laite liikkuu ja liike kun loppuu, niin sitten kun liike loppuu, niin se pulahtaa silloin. Ei se uppo tietenkään, mutta vähän sillä mennään vei alle tuo laite sitten. Semmoisen ne lähettää potulle, niin kesällä tullaan sitten semmoisiakin videoita. Vejellä akua skipperillä saatan. Ensi lauantainahan ne on syntymäpäivät ja vittu samalla pottukoira. Ja 10. päivä on pottukoira kanava 2 vuotta. Täältä kakko tullut ainakin sen tekee semmonen harrasteleipuri. Saattaa nähdä sitten, siitä tullut ihan hieno kakku. Kakku ja en tiedä. Radiosta en kyllä tiedä, eikä radio, että tullaanko sitä kaverilta käymään ja näin poispäin. Ai niin, eihän mulla ollut kavereita. Voi, ei voi niitäkään sitten kuulua. Että se minun kanava kommenttiosio ei ole mikään temmelyskenttä. Runkarehin temmely. Että se minun kommenttiosio ei ole ikinä ollut eikä ikinä tule olemaan mikään saatana runkareihin ja nakkisormiin temmelyskenttä, että ne saa jutella sitten niitä juttuja ihan muualla, mitä näitä on näitä paikkoja, missä ne aina läsyttää suolikaksilla, se on muoti mänkee sinne. Mutta eihän siinä, kun on niin vitun idiootti, ettei tajua tuomosta. Minua vituttaa niin vitusti, kun minun haukkumaviesti ei pääse läpi. Minulle tulee hiekkaa persereikään! Voi vittujen vittu! Miksi sinä kiroilet? Miksi sinä puhut vain pillusta? No vittu siksi, kun minä tykkään pillusta ja minä tykkään nussia! Ihan vitusti! Joka päivä! Tämä on vasta alkusoittoa!